Rós neiti. Niin. Tässä on sulle pieni lahja. Kiitos. Mene taas nukkumaan. Ja muuten mennään sitten huomenna niihin ykkösluokan tansseihin. Joo. Yeah. Rós neiti, tuletteko te? Kun aletaan tanssimaan. Okei. Hyvä. Mistä sä muuten sait ton kaulakorun? Mä sain ton tuolta hytistä. Aa, keneltä? Näet sä ton valkoisen koira, joka tanssii tuolla. Auts. Se on niinku mun vanha poikaystävä. Au! Älä kaada! En mä kaatanut. Toi kaatoo. Hei. Varmaan kuuluu kolmas luokkaan. No, niin kuulunkin. Mut hei, ylihuomenna kolmas luokan tanssit. Tuu sinne. Joko? Hei, oletko nähnyt? Haluatteko te nähdä, kun mä tanssin niin hienosti? No en kyllä, kiitos. Perkkaat. Niin, tuu ylihuomenna kolmas luokan tanssin, please. Kun mulla ei ole siellä ketään kaveria. Kun tuun. Paitsi... Okei. No, nähdään huomenna. Millä ne on muuten? No, siis ne on ylihuomenna ja... Okei. Joo. Moikka. Mihin kello aikaa? Kello 5. Okei, hyvä. Au! Älä kaada! Se tulee. Moi. Moi, hyvä. Au! Älä kaada! No, varmaan ykkösluokasta. Joo. Jos täällä joku kaataa, niin aina tulee valitusta. Se ei oo kivaa. Joo, ei. Ja mä menen tänne. Hei pikkuset, teillä oli ihan mahtava esitys ehkä. Kiitos. Kuitenkin meillä oli mahtava esitys. Joo. Ei tarkoita surkea. Mä voin soittaa.
valmis. Hyvä. Tässä. Kiitos. No, nyt sä voit pukea. Sinut on pidätetty. Vaattakaa mua! Mitä mä oon pahaa tehnyt? Olet tehnyt hänelle paljon pahoja asioita ja nyt sinut pidätetään. Ei! Vaina, tule! Ottakaa mua!